verrataan perustuslailliseen kokoontumisvapauteen. Me tullaan tässä olemaan, me noudatetaan lakia ja mä ilmoitan tässä että ei tule minkäänlaista suurempaa häiriötä kenellekään. Ja sillä, että jotkut ilmaisee omia mielipiteitä, mä en mitään voi, mutta me ollaan tässä sisäpuolella, niin kaikki on niin asiallista, kenenkään kimppua hyökätä eikä mitään muuta. Me ollaan rauhanomaisia, se on se pointti. Ja jos joku ei halua lähteä, niin mä oon ihan varma, että ne käyttää jotain kansilaisia menetelmiä. Ei missään nimessä mitään väkivaltaa, sitä ei tarvitse pelätä. Eli siis sä oot nyt sitä mieltä, että te ette aio purkaa tätä leiriä? No me neuvotellaan vielä. Nyt Marko, on nyt tultava se vastaus, kyllä vai ei? Aloitetaan välittömästi hajottaa tätä väkijoukkoista, että on purkaa. Niin siis. Ja silloin sä syyllistyt niskotteluun. Nyt puretaanko tää leiri nyt? Niin siis me ei nyt vielä pureta tätä leiriä. Me neuvotellaan tästä asiasta vielä noin. Ei neuvotella mitä näin. Te ei ette neuvotella sitä halua, mutta me nyt vaan sanotaan, että me halutaan vuorokauden lisäaika ja vähintäänkin tunnin lisäaika, jotta tätä asiaa voidaan neuvotella. 04 tähän. Okei, onko tämä neuvottelu kesken vai ei? Niin kuin sä sanoit nyt, että te ette tästä lähde, niin, siis, on annettu suurelta määrä. Joo, me ei tietenkään lähdetä, mutta se, että joo, kiitos. Eli todellakin me ei lähdetä yhtään mihinkään. Se on ihan päiväselvä asia. Tuuttuhan meidän matkaan. Okei, me tullaan matkaan. Ei se vastastaan. Aika hurjaa!